Morjesta taas. Tässä on siis Gorrel. Eli se nyt aika tunnettu suomalainen Adventure Quest Workshopin pelaaja. Joo. Tosiaankin. Videon aiheena on Time Killer Class, joka on todellakin menossa rareksi siis, että kannattaa tilata tämä juliste vielä kun se on mahdollista. Maksaa noin 10 dollaria. Euroina se on 7 euron päälle, tai no sillä ei ole mitään merkitystä, käytätte Googlen valuuttakääntäjä, lyötte sinne numeron ja sitten dollarin merkin perään ja laitatte välilyönnin ja kirjoitatte TO eli tu välilyönti euro ja se muuttuu euroiksi. Se ei nyt ole välttämättä ihan se summa, mikä se pitäisi olla, mutta se on suuntaan antava kuitenkin. No niin. Eli tosiaankin, videon aiheena on Time Killer Class, siitä en ole mielestäni tehnyt videota, ja jos olen, niin en kauhean hyvä ainakaan. Ja miksi minä otan tämän aiheeksi, niin on juuri se, että se menee kohta rareksi, tai sanotaan nyt näin, kohta. Se on aika kauan ollut jo mahdollista, mahdollista hankkia, mutta siis kohta, ottaen huomioon, että kuinka kauan se on ollut. Ja tämän Classin tilalle siis tulee, tilalle. Kuitenkin, sen korvaa Chrono Commander Classi, näin voisi sanoa. Se on kalenteri, eli siis tulee vuoden 2014 kalenteri. Arctic Calendar, tai oikeastaan Calendar 2014, eli Arctic Calendar 2014, ja siinä tulee Classi mukana. Chrono Commander Classi. Ja nyt tässä kerron samalla, että minä tilasin Chrono Commander Classin, no NS tilasin, mutta tilasin sen kalenterin, ja toisin sanoen minä saan tietysti sen Classin myös. En sitä olisi tarvinnut mainita. Niin, sen Classin. Ja se tulee sitten kun tulee, ja sitten kun se tulee, sitten mulla on se Classi. No niin, ja onnellinen Luck of the Draw-kilpailun voittaja on siis Programmer 9. Hän sai siis tämän Fallen Warlord-setin. Hän on ainoa, ketä sen sai. Tämän hienon setin, jonka on siis piirtänyt Dig the Evil. Joten onnittelut hänelle tästä voitosta. Minua en nyt niin paljon välittänyt siitä, että voitanko vai en. Se on aika epätodennäköistä, että voittaa, koska pelissä on, no okei, kun katsoo tuota Facebookin tykkäjä määrää, niin voisin väittää, että akkontia on yli miljoona luotu tähän peliin. Kuitenkin. Sitten, niin, joo. Eli tosiaankin, Tankille Classi on siis aiheena ja menenkin siihen Classiin heti, kun olen käynyt Doomissa pyöräyttämässä spinniä. Ei pyörittämässä spinniä, vaan pyörittämässä wheelia. Spin the wheel siis, joo. No niin, siitä todennäköisesti ei tule mitään ja tuo kamala musiikki pois nyt. Jaha. Jovas Wrath, you won Jovas Wrath. En tiedä mikä se on, nyt tiedän mikä se on. Se on siis keppi. No ei keppi, mutta millainen on se? Ja tämä on siis todennäköisesti se uusi ase, joka tuli tähän vähän aika sitten. Minä taisin muuten voittaa vähän viime kerralla, kun minä spinnasin, niin samalla yhden uuden aseen myös, mikä tuli tähän Adventure Quest Worldsiin vähän aika sitten. Tai oikeastaan, niin, Adventure Quest Worldsiin tähän wheeliin tuli silloin. Joo, tosiaankin sitten laitetaan nämä pankkiin. Tai no nämä ja nämä. Noin. Olet pankissa. Olette myös ehkä voineet huomata, että joillakin pelaajilla on jo Chrono Commander Classi, esimerkiksi moderaattori Kjappilla, eli GJAPPY, ja sitten jollakin numerosarjalla. On myös se, en sitä muista sitä numerosarjaa. Sitä en tiedä, mistä he ovat sen saaneet. En tiedä, pystyvätkö he käyttämään sitä, tai saavatko he oikeastaan käyttää sitä, mutta heillä on se. Heillä on se, ja olisi hieno nähdä, mitä se Classi oikeasti tekee. Minä haluaisin oikeastaan nähdä sen Skills Breakdownin. Haluaisin tietää, mitä se tekee, niin sitten voisi ehkä odottaa sitä Classia vähän kovemminkin. Mutta kuitenkin mennään nyt tähän Classiin. Time Killer. Nimensä mukainen. Mitä minä oikein teen? Nimensä mukainen. Ajantappaja. No. No ei nyt ihan sentään.
sanon tässä nyt henkilökohtaisesti minun omista kokemuksistani. Klassi sopii pienihealttisien bossien sooloamiseen, tai no ei välttämättä pienihealttisien, mutta bossien sooloamiseen, jotka tekevät vähän damagea. Ja kun bossia sooloo, niin itse henkilökohtaisesti käytän vain tätä ja tätä skilliä, eli toisin sanoen nelosta ja vitosta, jos lasketaan autoatakki. Ja sitten kun farmaan, eli en koskaan, niin en sano mitään, koska en farmaa tämän klassin kanssa. Mutta jos farmaisin, niin todennäköisesti hakkaisin vain tällä autoatakilla. Ja sitten rämpyttelisin näitä. Joo. Eli nyt ensimmäisenä aloitan tästä ja sen jälkeen menen tappumaan. Niin, eli tapaan tämän klassin ja sitten menen tappamaan elementaaliin, sen mana golemiin. Joo. Eli mitä ensimmäinen skilli tekee? No ensimmäinen skilli. Se on stakki skilli. Eli hidastaa vihollista. Eli veikkaisin, että se laskee heistiä. Ja se stakkaa neljään. Toinen sitten on, no, tämä on damage over time. Minun mielestä näkö turha skilli, tällä ei paljon mitään tee, ei kannata paljon käyttää. Ja tämä sitten taas antaa itselle healttia ja nopeuttaa manan regeeniä ja nopeuttaa attakia, eli nostaa heistiä 10 sekunniksi. Ja tämä taas tekee melko isoa damagea ja jäädyttää vihollisen, eli stunnaa. No niin, aloitetaan sitten heti, välittömästi. Tästä bossista, mutta sitä ennen. Hakataan pari tällaista, tai mun 3. Damage ei ole mikään suuri. Kuten huomaatte, aika samanlaiset. Minulla on siis luck enhancementsit. Ja statsistahan se näkee, no ei nyt näe välttämättä, mutta aika tasavertaiset luck enhancementsit minulla on. Olen tällä siis manakolemin ennenkin soolonut. Ei ole mahdotonta, kunhan käyttää 2 viimeistä skilliä vaan. Ja tätä ensimmäistä skilliä kannattaa ehkä käyttää tässä, jos haluaa farmata tämän klassin kanssa. Tämän klassin kanssa ei kannata kyllä farmata, ei tämä ole mikään farming klassi. No nyt soolotaan tämä sitten. Ja sitten manakolemin kimppuun. Ensimmäisenä käyttää vikaskilliä. 800 damaakin sitten käyttää heti tätä. Oh no. Manaa tulee nopeasti, kuten huomaatte. No se kuoli jo. 72. Tämä serveri taitaa vähän lagaa. Tämä Arctic serveri saattaa selittää jotain. Tässä vaiheessa vaihdetaan serveriä. Mennään vaikka Sambaan. Ei, video menee ainakaan pilalle. Näitä tuon tappamisen äsken sitten mennään sen manankulemmin kimppuun. Musiikki pois. Ihan erikoinen klassi tämä tietysti on, että kuitenkin tekee iso damagen ja stunnaa vihollisen PvP:ssä hyvät mahdollisuudet tappaa, koska tämä on ranged hyökkäys käsittääkseni. Kyllä se on ranged. Mutta pahoja vastuksia saattavat olla tietysti nämä kaikki dodgeja klassi. Tietysti jos sä saat tehtyä ensimmäisen liikkees, niin sulla on ehkä mahdollisuus voittaa. Riippuu tietysti myös vihollisen levelistä. Mutta se siitä. Nyt tapetaan tämä. Soolominen alkaa. Nyt. Käytin väärää iskua äsken. Mukasin. Tein se mitään. Eli ensiksi käytetään viitoskilliä ja sen jälkeen käytetään neloskilliä. Muistutan teitä. Koska siinä on myös healing over time. Kannattaa käyttää. Pitää sinut elossa. Pieni
Katsokaa mana. Tuo mana ei siis tule iskuista, jotka teet vihollisen, vaan se tulee tästä skillistä. Noin. Oho, ei ehtinyt painamaan. Heisti palautu. No näytän tätä damage over timea. Noin. Siinä se oikeastaan oli. Se mikään tuo ihmeellisempi ollut. Tosiaankin. Ihan hyvä klassi. Ihan hyvä klassi. Suosittelen kaikille, että. Mutta kuitenkin. Tämä video oli kuitenkin tässä, ei tässä enempää ole. Ja ostakaa tämä klassi, jos tästä tykkäsitte ennen kuin liian myöhäistä. Se on sitten morjes.